No niin, nyt olisi tarkoitus tehdä munakas ohjeen mukaan. Yleensä kaikki aikaisemmat yritykset on päättynyt siihen, että se lopputulos on jotain munamössöä, eli kokeillaan nyt tehdä ihan ohjeen mukaan. Eli ripausöljyä. Niin, pannaan tää päälle. Tää on mulle vähän vieras ympäristö, koska mä en keittiössä yleensä tartu muuhun kuin jääkaapin kahvaa. Mutta saa nähdä mitä tästä tulee. Vai tuleeko mitään. Laitetaan 6 munaa, jotka on vatkattu. Noin. Vähän muuten reseptejä, kun kaikkia ei löytynyt jääkaapista, mutta tässä nyt on suurin piirtein kaikki. Eli aloitetaan, laitetaan kinkkuun. Muutama pala. Noin. Sitten laitetaan tomaattia. Tomaatin viipaleita sinne tänne. Noin. Sitten vähän makkarapaloa tuomaan makua. Nyt menee sinne tänne. Katsotaan mitä väliä. Tomaattien päälle voidaan laittaa vähän valkopippuria, antaa maku. Ihan ripaus. No. Älä sitten toinen. Noin. Aletaan vielä vähän vaikka mustapippuria. Ja makkaroiden päälle snadisti ketchuppia. Just sen verran, että ottaa hieman makua. No. Sitten odotellaan, kun alkaa poriseen, nyt pannaan 4 ja annetaan siinä olla noin 10 minuuttia kansi päällä. Tietysti kun tehdään munakasta, niin laitetaan munakello soimaan, eli 10 minuuttia. No niin, 10 minuuttia mennyt. Katsotaan. Kokeillaan lähteekö irti pannusta. Noin. Näyttäisi ainakin kasassa pysyvä ja toivottavasti makukin olisi kohtuullinen. Kiitos.